May I use your internet computer? Thank you. And by the way, when does you close today? Half past three. And the time is now. I have a 1 hour. One. Okay, thank you, sir. Thank you. Niin, nyt on juustoakin sitten. Nyt ottaa oikein kaksi pakettia. Tämä on hyvää tämä juusto. Hyvin pitkää kutrasta on. Muuta kuin pakasiin kiinni ja menoksi. Hyvää iltaa ja rauhaa. Rauhaakin vielä. Rauhaa.
joka paikassa vain soditaan, taistellaan, tapellaan. Joo, tuota kauppia, se ei nyt niin hirveän paljon sitä rauhallista. Ai niin! Mielellään. Sillä lailla joo, että olisi vaan niinku jonoa. Joo. No niin, ai, joo, anteeksi. En ahneeksikin tässä tulee, kun tuota on ollut jonoa kyllä kieltämättä. En ajatellut asiaa siltä kannalta, kun en ole. Joo, hyvää joulua, kiitos. En ole koskaan kauppia asemassa ollut. Joo. Mutta tuo on hyvä näkökanta. Tuota bensa oli 5,7 se oli siinä. Oliko se tuolla toisella puolella? Toisella puolella kakkonenko se on? Kyllä, 5,7, juu. Sitten tota, kysyn, että onko tuossa teillä tota, ateriaa, eli lohilaatikko, joskus sain teiltä niin hyvää lohilaatikkoa. Katsotaanpa, mitä meillä siellä on, kun minä justiin tulin niin. Oikeastaan vähän niin kuin tuuraamaan. Okei. Okay. Onko lämmintä kuitenkin vielä niin, että oishan on, siinä? Mutta tässä ei ole nyt lohilaatikkoa, tuolla on makarinilaatikkoa, mitä minä söin sitten. Mä en tässä on kinkku. Lihaa on. Aha. Mun kävis, jos ei lihaa vaan on. Onkohan tossa ei ole lihaa? Eikö se on vaan pelkkää kermaperunaa? No sehän käy oikein hyvin. Pelkkä peruna. Puitavaato. Aha. No entäs kalkkuna? Ei. Se ei käy sekin. Kalaa söisi, mutta en lihaa. Joo. Tämähän on vallan hyvä nyt sitten. Jos mie saa siitä semmoisen. Yleensä tytöillä on sitä kalaa, mutta tietenkin se voi olla, että niillä on saattanut jopa loppua. Joo. Yleensä on se kalalaatikko. Niin tuota, pannaan sitä perunaa sulle. Peruna oikein hyvä. Joo. Siitä mies tykkää. Joo, eikä muuta tarvikkaan. Siitä vaan semmonen kauhallinen, niin saa matkamies syödä tuossa oven pielessä. Ja vielä toinenkin vielä. Joo. Oikein on hyvä nyt. No niin. Voi valla. Love.